Joo, ootko sä ollut töissä tänään? Joo, mä päätin vetää pois joo. Joo. Normalisti. Normaali päivä. Normalisti. Onko sulla aikaa harrastaa? Viimeksi mä kysyin, että sulla oli se tanssi, eikö niin? Oliko Joo. tanssi? Joo. Milloin sä olet viimeksi käynyt tanssimassa? Normalisti mulla on 1 tuntia tanssi ja Joo. mä menen 3 kertaa viikon. 3 kertaa viikossa. Joo. Ajattelin, että me voidaan puhua vähän tanssista tänään. Ja sitten Hiba, moikka Hiba. Mitä kuuluu? Oletko sä käynyt tänään ulkona? Joo. Koska mulla on paljon opiskelua, etäopetus. Okei, sulla on etäopetusta. Oletko sä joo, kurssilla? Ei, ammatillisen on. Ammatilliset koulut. Opinnot. Joo, joo. Okei. Joo. Oliko sulla pitkä koulupäivä tänään? Joo, se on pitkä. Joo. Joo. No entäs, onko sulla aikaa harrastaa jotakin, teetkö vapaa-aikana? Tosi vähän mulla on harrastan. Joo. Mä tykkään kävelyllä. Joo. Voisi sanoa, että se on ehkä ulkoilu. Sitten on se semmoinen ulkoilu tai käydä kävelyllä. Niin... Joo, kävin joo. Kontosalilla. Joo. Joo, kuntosali oli myöskin mulla tuossa, oli yksi sellainen, mitä me voidaan vähän keskustella tänään. Ja Valentina, onko sulla, moikka Valentina. Moi, moi. Kuuluuko jotakin erityistä, onko? No tänään me olimme kirkossa. Ahaa. Meidän lähellä on kirkko. Ja joo. Me tulimme siellä 2-3 joskus kertaa päivässä. Joo. Ja siellä puhutaan suomea. Mm-hmm. Joo, joimme kahvia, joodan kahvia. Ja puhutaan paljon. Mm. Se on. Ja sitten kävelee ulkona ja poimia nyt sieniä. Joo. Tuli. 2 minuuttia sitten tuli takaisin metsässä. Tulit sisälle. No. Joo. Oliko metsässä kaunista tänään? Vuosi. Nyt on aurinko paistaa ja tosi kaunis ilma. Ja maisema on kaunis. Joo. No niin. Ihana. Ja pian tulee syksyn värit. Vielä ei ole paljon, mutta aika pian varmasti tulee syksyn värit tuonne. Joo. Hyvä, hyvä juttu. Tänään puhutaan harrastuksista ja mulla on täällä vähän kuntosalijuttuja. Me voidaan puhua kuntosalista ja sitten me voidaan ottaa ainakin Anfoi kertoa myöskin vähän tanssista, mutta katsotaan vähän mitä kukakin vastaa. Mä luulen, että Dagpa, sä saat aloittaa. Ja no. Tässä on tällainen värillinen, tämä on, nimi on taulukko. Taulukko. Tässä on taulukko ja on aika tärkeitä harrastussanoja. Kyllä. Mä kysyisin täältä sinulta ensin kysymyksen, joka on tämä. Tiedätkö, mitä tarkoittaa, jos mä kysyn sulta, että mistä sä olet kiinnostunut? Kiinnostunut tarkoittaa englantia interesting. Joo, joo, interested in. Kyllä. Interested in, joo. Kyllä. Minä kiinnostanut ehkä kaverilla metsässä. Joo, joo. Metsästä. Eli kaverilla metsästä. Joo, eli tarkoitatko sä sitä, että kun sä olet kaverin kanssa metsässä? Ei kaveri, mitä kävely. Kävely, joo.
Olen kiinnostunut kävelystä. Kävelystä. Metsässä. Metsästä. O metsässä. Kyllä, joo. Eli mä olen kiinnostunut kävelystä metsässä. Ja tää on vähän hankala. Vähän, jos sulla on olla kiinnostunut, se on mistä. Aina mistä. Eli nyt kun sä sanot, että mä olen kiinnostunut kävelystä. Kävelystä. Joo. Kyllä. Sitten sä voit sanoa metsässä, kaupungilla, torilla, mitä vaan, mutta olen kiinnostunut kävelystä. Joo. Onko joku toinen asia, mistä sä olet kiinnostunut? Ehkä maybe uiman kiinnostaa uimasta. Joo, joo, uimisesta. Uimasta, uimaista rennalla. Joo, joo, rannalla. Onko sun kodin lähellä joku ranta? On. Joo, mikä ranta on lähellä? Sen nimi on Rettijärvi. Minun kodista 4 kilometriä renna uimassa nimi on Rettijärvi. Joo, en tiedä kirjoitanko oikein, mutta sä voit oikein sanoa. Rettijärvi. Rehe, onko nyt hyvä? Rettijärvi, ei tarvitse, ei puhuta, eikä. Rettijärvi. Yes, Rettijärvi. Rettijärvi, rehellinen järvi. Honest lake. Okei, honest lake. Joo. Kyllä. Rehtijärvi, joo. Mun kodin lähellä on Rehtijärvi ja sä voit sanoa, että se on 4 kilometrin päässä. 4 kilometrin päässä. Päässä, kyllä. Joo, tosi hyvä. Joo. Meidän menee melkein joka päivä. Melkein joka päivä. Sinne, there, sinne. Sinne, there, kyllä, joka päivä sinne. Joo, hyvä, kiitos, kiitos Dagpa. No sit mä otan Ann sinulle warming up-sanan. Katsotaas, mikä olisi sulle sopiva. Otetaas täältä vaikka osallistua. Tämä on usein vähän vaikea sana, osallistua. Onko tuttu sulle? Tiedätkö, mitä tarkoittaa? Osallistua. Joo, osallistua. Osallistua. Nyt te kaikki, Dagpa, Ann, Valentina, Hiba ja tervetuloa Mariam tuli mukaan. Te kaikki osallistutte suomen kielen tunnille. No. Joo. Participant. Hei kaikille. Joo, heippa. Tervetuloa mukaan, Mariam. Joo, kyllä, participate. Se on aivan juuri näin. Ja osallistua plus, nyt mä näytän vielä tuolta, eli mihin, osallistua mihin, Suomen tunnille. Joo, Anna, mihin kaikkiin sä osallistut? Mä osallistun tanssin. Joo, voit sanoa tanssiin tai tanssitunnille. Joo. Kuinka monta kertaa viikossa? Mitä on ok? Tanssin tai tanssitunnille? Molemmat on ok. Ah, on, okay. No niin. Joo. Joo. Joo.
mä osallistun tanssiin tai mä osallistun tanssitunnille. Tanssitunnille is more exact. Se on niin kuin se class, dance class. Joo. Mutta tanssiin general, se on, molemmat on hyvä. Eli mä osallistun tanssiin tai tanssitunnille. Mihin vielä osallistut? Mä osallistun tapahtumaan. Hyvä. Joo. Mihin tapahtumaan sä osallistut? Helsingissä. Tapahtumaan Helsingissä. Onko se musiikkitapahtuma vai onko se tanssitapahtuma? Joogatapahtumaan Helsingissä. Onko se yksi kerta vai monta kertaa? Joo, se on yksi kertaa tapahtumaan. Kyllä. Hyvä. Kiitos Ann. Ja sitten katsotaan Valentinalle joku sana täältä. Toi on hyvä sana, toi säännöllisesti. Valentina, mitä sä teet säännöllisesti? Säännöllisesti me kävelemme ulkona. Ja säännöllisesti mä katsoin netistä suomen kielen. Video suomen kielen. Laita ruoka, koska se on mun harrastus. Joo, kyllä. Mä katson netistä suomen kielen videoita, koska se on mun harrastus. Katsotko joka päivä vai kerran viikossa? Videota? Joka päivä. Joo, eli silloin se on varmasti katson säännöllisesti joka päivä. Kyllä. No mitä sä et tee säännöllisesti? Mitä sä teet vain joskus? Säännöllisesti. Joo, minä en käytä säännöllisesti. Mitä minä ei käytä? En tiedä, mitä minä en käytä. Jalkapalloa. Okei, joo. En käytä säännöllisesti jalkapalloa. Myös minä en. Joo. Kyllä, en käytä säännöllisesti jalkapalloa. En katso säännöllisesti televisiota. En käytä kahvia joka päivä. Joo. No, minä käytän joka päivä kahvia. Joo, minä myös. Totta. Selvä. Hyvä, kiitos Valentina. No sit Hipa sinulle otetaan täältä vielä yksi sana. Otetaan toi vapaaehtoinen. Tiedätkö Hiba, mitä tarkoittaa vapaaehtoinen? Valitsee. Joo. Sama on. Joo. Ja kuka on vapaaehtoinen? Mitä hän tekee, jos on joku persona, joku ihminen? Volunteer. Se tarkoittaa, että minä vapaaehtoinen volunteer. Mitä vapaaehtoinen voi tehdä? Voiko olla joku harrastus auta, esimerkiksi? Auta. Joo. Sama auta. Auta mun ostava. Kyllä. Kun hän tarvitsee apua opiskelemaan. Joo, se on ihan hyvä.
vapaaehtoinen auttaa mun ystävää, kun hän tarvitsee apua. Oletko sinä, Hiba, oletko sinä ollut joskus vapaaehtoinen jossakin organisaatiossa? Joo. Mm. Kyllä, minä olen. Olen ollut vapaaehtoinen mun ystäväni. Onko auttamisessa vai? Joo, neuvo hänellä. Mä olen neuvonut häntä, kyllä, joo. Tiedätkö, että Suomessa on tosi tosi paljon vanhoja ihmisiä ja he ovat yksin? On joo. Paljon yksinäisiä vanhuksia ja on monta sellaista organisaatiota. Sinne voi mennä ja voi auttaa esimerkiksi vanhoja ihmisiä. Tai nyt mä tiedän, että maahanmuuttajalapset, jos heillä on, he tarvitsevat ekstra apua koulussa, niin vapaaehtoiset voivat auttaa heitä. Mitä sä ajattelet? Onko hyvä harrastus? Joo, se on hyvä. Joo. Just mä voin auttaa hänen. Mm. Mä voin antaa hänelle, mitä joo. Hän tarvitsee. Mä laitan tähän tällaisen sanan. Vapaaehtoistyö on hyvä harrastus. Jos Hiba, sä autat, sä olet vapaaehtoinen, esimerkiksi mummot tai lapset, joo. Mitä sä saat? Ei saa rahaa, se on ilmainen, mutta mitä sä saat? Voitko sä oppia jotakin? Mä sain kokemus. Tämä on. Joo, kokemus. Se on hyvä. Joo. Mä saan kokemusta. Mä saan kokemusta ja voi olla, että opit suomen kieltä, kontakteja, kahvia, joo. Pullaa. Sellaista voi saada. Joo. Kyllä. Vapaaehtoinen. Se on hyvä sana. Kiitos. Kiitos Hiba. Sitten mä kysyn vielä Mariamilta yhden lämmittelykysymyksen ja katsotaan. Otetaan sulle täällä vaikka tommonen, kun pitää huolta. Tiedätkö, mitä tarkoittaa? Joo, esimerkiksi min pitän huolta käsidesi. Joo, mä pidän huolta käsidesistä. Tässä on kans sama juttu, jos on pitää. Tai jokainen pitää huolta omasta vastusta. Oiko hieno lause? Vastuusta. Koska olet opiskelijahoitaja aina puhutaan lauset. Joo, kyllä. Oma responsibility, vastuu. Jokainen pitää huolta. Omasta vastusta. Take care. Pitää huolta. Kun on pitää huolta, mistä? Mistä vielä voi pitää huolta? Sulla, mä kuulen, siellä on lapsi. Joo. Mistä sä pidät huolta? Pitää huolta lapsille. Lapsista. Kyllä. Mä pidän huolta lapsista. Koska pitän lopusta. Niin, kyllä. Eli tämä verbi, aina kun sä sanot pitää kyllä, huolta, joo. Niin tämä sta on vähän sama kuin jos se on englanniksi off. Se on niin kuin pitää huolta lapsista, rahasta, ystävästä, mummosta. Joo. Hyvä. Kiitoksia
Kiitos Mariam myös. Nyt mä laitan tämän vähän pienemmäksi, että mä saan tuon kirjoituspaperin vähän isommaksi. Ja otetaan täältä Dagballe. Käytkö sä joskus kuntosalilla? Kuntosalilla? Anteeksi, mitä tarkoittaa kuntosalilla? Tässä on kuva, näetkö? Kuntosalilla minä ei käy kuntosalilla tavallisista. Okei, mä en käy kuntosalilla tavallisesti. Urheiluasema sama on. Urheiluasema. No joo, urheiluasema, mutta oikeastaan... Mutta oikeastaan mä en sano normaalisti. Se on niinku rautatieasema sanon, mutta normaalisti en sano urheiluasema, vaan kyllä se on urheilusali. Se on sali, urheilusali on parempi. Mä en käy kuntosalilla tavallisesti. Joo. Okei. No sitten mä kysyn sulta, että miten sä hoidat sun kuntoa tai sun terveyttä? Miten sä, onko sulla joku sportti, mitä sä teet? Minä kävelen joka päivä. Joo. Kuinka monta? 5 kilometriä tai joskus eka 7 kilometriä. Ja meidän on minä mitä tarkoittaa? Yoga. Joo, minä joogaan. Minä joogaan. How can say then I play yoga? Minä joogaan. Joogatko sinä joka päivä? Ei joka päivä, koska joskus minä tosi kiire. Minulla ei ole hyvä aika. Joo. Eikä 3 kertaa viikossa minä joogaan. Ja kävele eikä melkein joka päivä. Menetkö sä nyt, no kurssi loppuu huomenna, mutta kun on kurssi, menetkö sä metrolla tai autolla tai kävellen? Autolla. Kotona, internetissä? Koulussa. Menen autolla. Aha, menen autolla kurssille. Koulussa. Joo. 10 kilometriä kotista. Joo, se on ihan hyvä. Koulu on 10 kilometrin päässä kotoa. Kotoa. Joo, se on vähän pitkä matka kävellä tai juosta. Aamulla täytyy saapua 8:00. En tarvitse kylmä ja pitkä aika kävellä. Joo. Ulkona voi olla kylmä. Tai voi, nyt kylmä. Sataa vettä. Joo. Mä kirjoitin Dagba tähän, että jos menen kävellen tai pyörällä, niin saan hyötyliikuntaa. Eli jos en mene autolla, otan pyörän, niin sen sportin nimi on hyötyliikunta. Se on niin kuin benefit sports. Kyllä. Mutta jos on 10 kilometriä. Ja minä en osaa pyörällä. Haluatko pyöräillä joskus? Et osaa, mutta... mutta minä
vähän pelkää, koska minä osan hyvin ajaa pyörällä. Kyllä, se on tosi pelottava. Kun minä lapsi, minä, mitä tarkoittaa, broke my hand, you know, falling down. Lapsena kaaduin. Kaaduin. Ja menikö se poikki se käsi? Kind of, it's, yes, broken. Käsi meni poikki. Käsi meni poikki. Siksi minä pelkä. Joo. Vielä minä pelkä aja pyörällä. Kyllä, joo, se on pelottavaa. Ja 10 kilometriä, jossa kävelet, on tosi pitkä matka. Kyllä, kyllä. Joo, hyvä. Kiitos, kiitos Dagpa. Ann, nyt mä otan sulle täältä tämän tanssidokumentin ja sä saat täältä ottaa, odotas nyt, katsotaas, onko mulla täällä, minkä tyyppistä tanssia sä harrastat? En tiedä. Se on mitä väsi on? Mikä? En tiedä mitä tupi suomeksi. Onko se, minkä tyyppistä se on? Onko se tällainen moderni tanssi? Modernia tanssia. Joo. Modernia tanssia. Joo. Nyt kerro noin 1 tai 2 minuuttia vähän sun tanssiharrastuksesta. Missä, milloin, kuinka kauan, kuinka usein? Mitä se merkitsee sinulle? Mitä se antaa sinulle? Joo. Mun harrastus on tanssia. Minä menen tanssi kuusille 3 kertaa viikossa. Tanssi kuusi on tosi lähellä mun kotona. Siksi se on tosi mukavaa matkustaa tanssille kuusille. Mielestäni se on tosi hyvä, koska mä voin viettää paljon energiaa tanssissa. Ja sitten mä en tarvitse kauan kuntosalille. Se on, onko se mukavampaa? Mielestäni jos Helsingissä on paljon tanssistudioa, siksi se on helposti menen tanssia. Vai nyt on parempi kuin kesällä, koska nyt tanssituntia on noin 10 ihmiset. Ei paljon ihmiset. Joo, he organisoivat varmasti koronan takia, eivät ota isoja ryhmiä. Joo, kyllä. Onko se kallista? Se on riippuu, hinta on riippuu tuulista. Mutta mun voi, jos mä menen tanssi usein, mä voi ostaa 10 kertaa lippu, ja se on vanhemmat. Hinta riippuu. Joo, hinta riippuu, it depends, price depends, style. Hinta riippuu tyylistä. Jos mä menen kurssille, voin ostaa 10 kerran lipun ja saan alennuksen. Saa alennuksen, joo. Joo, joo.
Ann, mä kysyn vielä yksi kysymys sun kotimaan tansseista. Onko sun kotimaassa joku sellainen tanssityyli? Joo. Tiedätkö, mulla on vielä millainen tanssi ja se usein hitaasti ja ei tosi pimeä musiikkia. Onko se niin kuin soft, slow, pehmeää musiikkia? Pehmeää, joo. Onko se vähän niin kuin tai chi-tyyppistä tai jotakin? Ei tai chi, mutta nopeasti tai chi. Nopeampaa, joo. Joo. Mutta pehmeästi. Joo, pehmeästi, joo. Joo. Onko siinä laulua myös? Onko instrumentaali vai laulu? Ei. As I understand. Joo. Eli ei lauleta. They don't ei lauleta. Sing. Joo. Se on, voi sanoa, instrumentaali musiikkia. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia, Ann. Kiitos. No sitten mä kysyn Hipalta seuraavaksi. Hipa sanoi, että sä käyt joskus kuntosalilla. Niin. Joo, mulla mä käyn. Joo. Mitä sä yleensä teet kuntosalilla, jos sä käyt? Mä otan treenata. Teet kuntosalilla. Minä käyn kuntosalilla 2 kertaa. Siinä. Viikossa. Mä teen treenata. Itseäni. No, treenaatko sä ylävartaloa vai sitten tässä on jalkaprässi? Minkä tyyppisiä treenejä sä teet? Upper body? Joo. Tämä ensimmäinen kuva. Joo. Mä tykkään siitä. Mä treenaan, jos on ylävartaloa. Ja mitä sä teet, jos sulla on esimerkiksi 5 kilogrammaa ja näin? Mitä sä teet? Lihaksille. Joo. Vartaloa. Noin. Eli mä nostan painoja. Ja sitten se tulee lihaksille. Joo. Ja sitten, mitä lihakset ovat? Lihakset. Mitä ne lihakset tekevät? Se on terveellinen ja antaa vahvasti on. Joo, toi on hyvä. Lihakset vahvistuvat ja tulevat terveiksi. Ne vahvistuvat ja ne tulevat terveiksi. Joo. No, käytkö sä, onko sulla joskus tällainen ryhmäliikunta? Ei. Joo. En käy ryhmäliikunta. Mä liikun itseäni on. Joo. Menetkö sä kuntosalille yksin vai kaverin kanssa? Joskus mun kaverin kanssa. Se on sukulaiset. Kanssa salille. Joo. No, millainen fiilis sulla tulee, kun sä olet käynyt kuntosalilla? Kun hyvä treeni on loppu, niin... Joo. Se antaa minulle energiaa. Joo. Se antaa minulle energiaa. Ja positiivi päivä. Joo. Päivästä tulee positiivinen. Sillä on endorfiineja. Tulee positiivinen.
Joo, kyllä. Se on ihan hyvä. No, sitten täällä on, onko sulla joku tällainen treeniohjelma, kun sä Joo, käyt? Minä katson YouTubesta ohjelmat treenata ja sitten minä teen samankin. Teen sen mukaan. Joo, kyllä. No kumpi on mukavampi, jos sä menet kuntosalille tai sitten menet metsään? Kesällä mä tykkään mennä metsään, mutta talvilla mä pidän mennä kuntosalilla. Joo, talvella metsässä voi olla, ei ole hyvä polku, on vaikea Joo. kävellä. Joo. Talvella menen salille. Joo, onko se kallis? Se on hyvä hinta. Se on tärkeää minulla, jos mä valitsen paikkaa, se hinta ei ole korkea. Joo. Ja se on, ja ei ole paljon ihmiset. Ja puhdas paikka. Joo. Ei ole paljon ihmisiä. Mites musiikki? Tykkäätkö sä, jos siellä on... Joo, mä tykkään, että siellä on ihan musiikkia. On siistiä. Siistiä. Ja hyvä musiikki. Joo. Joo. Ehkä ystävällinen henkilökunta vielä. Joo. Selvä. Hyvä. Kiitos. Kiitos, Hiba. No sitten Valentinalle otetaan sulle täältä. Katsotaas, täällä on Valentina, voisit sä kertoa mulle, mitä sä harrastit, kun sä olit lapsi? Oliko siihen aikaan harrastuksia erikseen vai oliko paljon kotitöitä? Vain. Hei, kun minä olin lapsena, minä harrastan lukemisesta. Aha. Lukemisesta. Joo. Minkä tyyppisiä kirjoja sä luit? Erilaisia kirjoja. Se oli kirja, joka lukenut seitsemässä vai kahdeksassa luokassa. Mä luin pienenä. Se on. Ja sitten kun minä tulen yliopistoon. Se on auta minua. Joo. Koska minä pieni lapsena lukenut se kirja. Se on tosi hyvä oli. Joo. Pieni lapsena. Joo, tiedätkö, suomeksi sanotaan on sellainen niin kuin sana kuin ahmimisikä. Se tarkoittaa sitä ahmia. Ahmia tarkoittaa sitä, että syö paljon, mutta sinä ahmit kirjoja, luet ja. Paljon. Niin ja. Monella, mä en tiedä, voi olla moderniin aikaan nyt, 2020, ei ole sama. Lapset eivät lue niin paljon kirjoja. Joo, nyt on tietokone ja televisio, voi katsoa. Niin. Tässä mun aikaa ei ole televisiota. Joo, mutta siihen aikaan monet lapset lukivat paljon ja se auttaa myöhemmin, niin kuin sanot. Joo. Valentina, milloin luit viimeksi kirjan? Viimeksikin tänään. Tänään minä luin kirjaa ja voisin sano, mikä se nimi. Se on suomen kieli. Se on suomen kieli, mä katson. Se on selkokieli. Se ei ole vaikea. Se nimi on Tarha päivä. Oletko sä Hannan kurssilla? Joo.
Kyllä, kyllä. Joo. Mä katsoin, että ei ole kurssilla, mutta minä kuulin, että siellä on selkä kieli, 4 hyvää kirjaa. Kyllä, ja joo. Se on tosi hyvä minulle. Ja minä ymmärrän kaikki. Nyt joo. Minä kuulin 24 sivua. Joo. Ja minä ymmärrän kaikki. Tosi hyvä, ja mä tiedän tämän kirjan. Se on tosi hyvä kirja. Siinä oppii paljon sanoja normaalista elämästä ja kulttuurista myös. Tosi. Voitko suositella? No en tiedä. Mitä suositella? Suositella tarkoittaa sitä, että hei Mariam, lue tämä kirja, Ann, lue tämä kirja, se on hyvä kirja, myös sinä voit lukea. No en tiedä vielä, koska minä en puhu kenen kanssa. Joo. Kanssa. Niin. Voi suositella, voi sanoa, että mun kaveri, se on sopi kirja ja se on tosi helppoa lukemaan. Kyllä. Joo, ja on aika halpa harrastus. Ei maksa paljon. Ei maksa paljon, kyllä. Joo. Hyvä, kiitos. Kiitos Valentina. Mä otan Mariamille vielä yhden kysymyksen. Ja nyt Mariam kertoo, onko sulla lemmikkieläimiä? Tykkäätkö eläimistä, eläinä? Joo, mä tykkään. Onko sulla ollut, kun sä olit lapsi, joku jänis tai lammas tai koira tai kissa tai joku kotona? Papukaija? Ei ole, koska minä pelkään. Mulla ei ole lemmikkejä. Lemmikki on siis pet. Ei, nyt myös ei ole. Lemmikki on sama nolla tai kissa tai koira. Joo. Kyllä. Joo, minulla on, kun olen lapsi. Ahaa, kerro kyllä. Siitä vähän, kerro vähän, pari sanaa. Kissa, pieni kissa. Joo, millainen kissa sulla oli? Se on musta, ja hänellä on vehreä silmät. Ihan hyvä naulta. Ihan hyvän näköinen tai kaunis. Kyllä. Oliko se sinun oma vai oliko se sinun perheen kissa? Perheen kissa. Joo. Mutta tällä hetkellä ei ole kotona. Joo. Haluaisitko olin, nyt? Joo, koska on pilkka, jos heräisin ylellä ja katsoo. Okei. Joo. Tällä hetkellä ei ole lemmikkiä, koska pelkään, että herään yöllä. Joo. Mutta myös lapsini haluavat. Monet lapset haluavat. Joo. Lemmikkiä. Joo. Kyllä. No, vielä yksi kysymys sinulle. Kun sä olit lapsi, oliko tämä kissa tärkeä sinulle? Oliko se tärkeä sinulle? Oliko se hyvä ystävä? Ei. Ei ollut läheinen. Mutta aina minä hoidan hänellä antaa ruokaa. Joo. Ja leikkimän hänen kanssa. Ja leikin sen kanssa. Kanssa. Joo. Mutta toi on kauhean hyvä, jos voi kertoa siitä, koska mulla ei ollut läheinen suhde lemmikin kanssa, mutta mä hoisin sitä. Sä olit vastuullinen. Mä hoisin sitä ja mä leikin sen kanssa. Mutta se ei ollut numero yksi minun elämässä. Kyllä. Joo. Lemmikki voi opettaa lapselle esimerkiksi sinulle vastuun.